Olen, mä yritän sitä saa pois, mutta kun me ollaan jumissa. Tadaa! Mitä nyt koko seinä meni? Onks se jumissa? Mustekala. Tuuksää! No. No. Missä? Joo, ei nyt enää. Ensi kerralla sitten, vaikka. Täytyy niitä helajuomia tehdä vaikka. Katsoa, että kaikilla on talvikamat. Niu. No, sulle ehkä, mutta... Katsotaan, onko tää niitä piikkityyppejä. Jos ei oo, niin mennään sinne tavalliseen aavikolla. Täällä on kenguruita ainakin. Missä jäit asiaa? Sunshine Reggae. Ei näy ainakaan vielä. Vihreä paraser. Jep. Jep. Hei, löyty. Täällä on oikein kunnon laakso täynnä niitä. Pitäisikö toi 40 ottaa? Se nyt ei oo ihan musta, mutta se on hieno vihreä musta. Etkä se musta voi jättää sit ensi kertaa. Mä nappaan. En nappaakaan, kun ei nappi toimi. Noni. Valmis. Haluatko sä nappaa jonkun? Tiputin sen nyt tohon. Osun en.
Tai pitäisikö mun hyppää tonne sekaan vaan? No se on joskus on tää kivien välissä. Okei, osu. Tulee mun perään nyt. Joo, katsotaan sitten teemme yli. Mitä hittoa se tekee? Joo, ja mulla peli jumittu, mä saatan kuolla tästä. Nyt lopeta, se on ihan verinä. Lopeta. Joo, toivottavasti ei mennyt yli, meinaa näytti kun olisi mennyt. Mua vituttaisi, jos toinen jo menisi yli. No joo, mut mä haluan, että se on täydellinen käsitys. Meinaa jos se meni, ai mut niin, hitto soiko. Sitä ei tiedä ennen kuin se syö jotain. Se on vähän viittä vaille. Oli yksi biomia täällä ulkona vartumassa vielä. No. Nää on melkein kaksoset nää mun paskakoneet. Ihan samannäköisiä. Sissus ja paskas heti. No niin, onks se nyt perässä? Säästele staminaa ja pidä mut koko ajan silmissä, että sä hävitä mua, koska muuten meille käy kusisesti. Jos pitää spurttaa äkkiä hittoon täältä. Ja jos joudut lähteä karkuun, niin lähde aina Grand Canyoniin päin. Ei sit täytyy koittaa muistella niitä paikkoja. Jala alkaa tippua. Sä oot vielä peräskö? Joo, se mulla on sama juttu. Tässä oli mun mielestä kohta tässä jossain. Näkyyks mitään?
mä tiedä. Mä tiedän kahdella juona. Se vähän. Tossa tota, joo, tässä oli mun mielestä se pesäkin. Siellä on kaksi lohikäärmettä. Kyllä se vähän auttaa, mutta tosi vähän. Mistä se oli kerran, kun mä pöllin? Se oli ihan semmonen aukinainen alue. Mulla on 4. Okei, katsotaan nyt tästä ja koukataan se tonne vasemmalle, jos se nyt näy. Tuossa on 2 Wyvernia tuossa takana, mutta hitto, kun siellä on puitteen seassa varmaan se muna. Ja oikeasti kun muistaa sen yhden kohan, missä oli se pesä. Se oli niin helppo. Mä oon kohta kuollut kyllä teisen puoleen. Mulla on 1. Okei, lähdetään takas, mennään vasemmalla. Keksitään jotain muuta. Ellei tässä nyt matkalla onkin sillä hupsista. No ei, tässä tuleekin tää jo sitten. Täällä on Rexi vastaan Brontto. Eiköhän mennä sekaan. No. Olin hyvä riita ja sovittelija siinä. Hönkäsin sinne ja kaikki rauhoittu. Hehe. No. Älä kuole. Älä kuole. Pystytkö sä juoksemaan? Pääsitkö sä? Oo, älä tee mitään vielä. Mä menen kotiin. Juu, mä oon just hakemassa. Joo, mä sain sen mukaan, niin me mennään kotiin, niin mennään sitä hakemaan kamaa. Heittiks ne sut Mountilta alas vai? Sit tota kun tullaan täältä reissulta, siis sit kun sä oot messissä, niin käydään hakee öljyt tosta talvimaasta ja katsellaan onks siellä mitään. Et jos siellä olisi vaikka kiva sarvikuono.
Tai sitten mennään katsomaan sitä mustaa piikkityyppiä. Tai molemmat. Burn, bitch, burn! Aha. Mennäänkö toi hyppää kalliolta alas, kun mä vähän suututin. Tulee staminaa, hetkinen. Incoming. Nyt varot vaan sit niitä juturannoksia, ettei ne huuda sulle ja sit toi flippaa toi sun lohari. Mun mielestä flippaa vaan se, kenen kyydissä oot. Tuossa on heti yksi. Tuolla on myös juuturannos, mä haluan sit semmoseen kohtaan, missä niitä on. Ne on aika ärsyttäviä. Paitsi että niitä on joka puolella, ettei sen puoleen. Siis niitä on ihan vitusti. Plus susia. Saattaa olla se toinen puoli tästä lumimaasta ehkä parempi vaihtoehto. Täällä on hyvin levotonta. Hyvin levotonta. Olisiko täällä? Lohikäärme! Missä sä oot? Mä hävitin sut, et... Mä... Saatan olla... No kun se tulee sinne suuntaan, niin mä en tiedä, viittinkö mä tulla hirveästi sinne suuntaan. Hei, onks siellä pesä tuolla, koska täällä ei oo ennen ollut. Täällä oli silloin aikoja alussa tollasella pesää, mutta... Sitten otti sen pois. Okei, mä näen sut. Otetaan staminaa tässä jossain. Toi pitää varmaan tappaa toi. Mikäköhän leveli se ootas? Level 12. Wyvernail. Sitä pitää takoa vaan sit sille vuorotelle. Mä syöksy heti kimppu. Osuin. Lähtikö perään? Jaa, tarviin kohta stamina. Saaks sä sitä sun perään? Mun on pakko pitää stamina paussa. Koita väistellä aina kun kuulet, että se lähtee hengittää. Okei, mä koitan varoa sua. Osu! Se on ihan verinen jo. Yes!